100 vuotta vanha rakennus. Tämä on rakennettu aikanaan Nissenin kauppiasperheen käyttöön. Ja valmistumisvuosi oli 1904. Tämä piirsi arkkitehdit Gustav Strenger ja Sigurd Torsterus. Ja talon ulkoasu on nykyisellään ihan täydellisesti näitä arkkitehtien työtä, sikäli että nämä ikkunat ja parvekkeet on ihan samanmaallisia vieläkin kuin miksi nämä aikanaan rakennettiin. Kalustettiin näillä kalusteilla 56, niin sitten missään vaiheessa kalustoa ei muuttu. Jatkuvasti 60-luku, 70-luku, aina nämä samat kalusteet samassa järjestyksessä. No he itse ei harrastaneet kumpikaan pianosoittoa, mutta silti flyygeli oli jatkuvasti tässä salissa. Tämä on itävaltalainen flyygeli, Lösendotter-Nettinen, ja jossain tilanteessa joku vieras maassa konsertoida tällä flyygelillä. Kyllä se silloin on ollut käytössä. Ja sitten itämaiset matot, yleensäkin talossa nämä matot on itämaiset matot, nämä on Iranista nämä salimatot. Ja sitten iso kattokruunu on Tsekoslovakiasta, lahja sieltä. Ja hyvin monet taideesineet salissa on kotimaisia, siis menee jo sinne kaupin aikaan. Ja nämä viilat, astiat, riittämään lasia. Ja tuossa sitten tuolla pöydällä on hyvin suuri Vakio Kiikkalan lasia. Tapio Viekkala suunnittelussa, että se oli näin avanto. Tuossa keskimanan lattialla on muutamia ulkomaisia töitä, nämä heistokset. Tämä hyvin suuri kivinen puujalusta, niin tämän nimi on äiti maa Armada Granit, ja se on Neuvostoliiton Roomasta, Rooman kaupunginjohtajalta. Siellä vasemmalla seinällä on Venemaan aika suuri vihreä puuteos, jossa on lamppu sisällä, sähkölamppu. Sen on valmistanut Kain Tapper. Tämä on nimeltään Lähtien silmä. Sitten päällyseinällä painokuvat on Lapin Maisen ja Augusti Tulppa on valmistanut nämä painokuvat. Ja Margaret Rödellä Punaisen maan Haimo on valmistama kalustomaa jo 60-luvun lopulta. Päällys oli usein tässä. Nyt pöydän yhdellä on 4 tuolia. Baari hyllyllä on lasisairaala nimeltä Tammikivi. Se on suunnitellut Still 1956 ja valmistanut nämä oikeasti rakastaa niin kuin kaikki. Niin sitä vai? Joo, tuo menee kyllä se kampiaika, että meillä oli näyttely pari vuotta sitten, niin tämä vanhempi näyttely oli Kekkosta asumista ikään kuin enempää. Sitten 56 nähtävästi haluttiin tilaa ja purettiin nämä käytävänseinät pois ja saatiin tämmöinen hyvin iso apara tila yläkertaan. Ja tämä on ollut tietysti olohuone, täällä missä on nojatuoli, sohvat, TV-tuoli, TV. Tämä oli ennen kaikkea yksityinen olohuone. Ja sitten on suuri ruokasali, mutta tätä suurta ruokasalia ei käytetty niinkään paljon. Että useimmin he siis... Sitten tässä olohuoneessa on muutama niin suurikokoinen taideesine, että näistä varmaan ihan paikana on vartalla. Ensinnäkin on iso taulu, jossa on Ilves-aihe. Ja taulun on maalannut Reidar Sänestöniemi-niminen taiteilija. Siinä alina on isolla tämän tekijän signeeraus. Ja tämän taulun presidentti Kekkonen itse hankki Tamminiemen. Ja tämä hankinta on tapahtunut joko 1975 tai 1976. Siinä on 50-luvun lopulta. Ja ihan sitä olohuoneen vanhempaa sisustustelua. TV-puoli on myöskin Haimionsa valmistunut ja ulkopuolisuunnistelu. Ja tämä on vähän varsinkin vuodelta 60. Ja sitten on se iso parveke etelään. Joo. Ja se on jopa 24 parveke. Ne parvekkeet on vanhanäämallisia aina. Et niissä on samat kaiteet ollut jo 100 vuotta sitten, kun niitä vanhasta palokunnasta ja sama malliset kaiteet. Kun ne on
Joo, täällä on vielä ammekin, niin kuin siihen aikaan oli kylä. On ihan yleinen tie hyvin lähellä. Ja aita, joka ympäröi tontti, on sama aita kuin silloin on ollut. Ja tämä tontin koko ja muoto on nämä ihan nykyiset ollut myöskin silloin Kekkosen velkakaudella. Tontti on noin 1,5 hehtaaria. Ja sitten semmoiset seikat kuin istutukset, puut, puistokäytävät, sivurakennukset on ihan nämä samat kuin mitkä 70-luvulla on ollut. Samoin sitten mitä tulee tuohon ympäristöön tässä aidan ulkopuolella, niin sanotaan, että sekään ei ole kovin kovia. Joo. Nämä voi olla heidän omia hankintoja tai sitten voi olla. Tämä on vähän yli 300 vuotta sitten painettu englantilaista työtä. Minäkin olen aika syntynyt ihan tommosessa paikassa. Kun hän asui tuossa jonnekin 1906 saakka, sitten oli siirtyminen Lapilahdelle. Oliko se isä ihan tavallinen pienviljelijä tai joku? Se on ennen kuin voisi katsoa 1911-1921 se olisi Kajaluuta. Joo, kyllä muistan niin. Tässä vielä ihan näin. Sitten me voitaisiin katsoa vielä noita näyttelyitä. Onkohan se hyvin paikka? Tulipesä on siellä kellarissa, se lämmitetään kellarissa käsin. Ja lämmittäminen kestää jonkun 4 tuntia. Ensiksi lämmitetään siis 4 tuntia tätä saunaa. Ja sitten pääsee saunakaan ei enää voi lämmittää. Vaan se pitää ensiksi lämmittää ja sitten saunataan. Siinä on se rautakansi, että kanne alla on ne kivet. Se menee se putki, ja savu on putki. Ne on vuodelta 56. Siis tässä nämä on valmistettu vuodesta 56. Olisiko tämä lisäännytiksi? No, siis suojamatot on laitettu. Joo, se tiedetään. Ja nyt nämä tilasanot, on kaikki tästä. Siis on vaan kellari, jos on lämmitetty. Sitten ei ole muuta. Niin tää sauna on. Yleensä ei ole mitään se kumpaa. Yleensä ei ole mitään